You're trying your best to forget the rest. Sometimes you wake from a dream, make yourself believe. There have been so many days, so many nights, you realize you opened your eyes. Sometimes you're trying your best to forget the rest. She's still forgotten from you. She's still forgotten from you. Neljä yötä ollaan tässä nyt tien päällä ja etsitään vähän tuommoista erityyppistä maastoa. Mä ajattelin nyt tällä kertaa vähän tuonne sisämaahan lähteä. Vähän tuommoista ehkä metsää ja sitten jotain metsäjokia ja tuommoisia lähden pikkujärviä lähden etsimään. Niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Ei mitään. Tervetuloa mukaan reissuun. Kyllä on melkoinen tie. Jos luki, että ajo omalla vastuulla ja jotain sinne päin. Mä en, niin kuin, en todellakaan tiedä mihin tää tie vie, mutta tuo on se koko ajan ylöspäin. Ja kartan mukaan tuolla on pari järveä ihan autotien vieressä. No joo, sit se jatkuu tää tie jonkun verran vielä. Tulla on semmonen tosi iso järvi tuolla eessä päin vielä. Voitte käydä kuule siellä kääntymässä. Ja mä vähän houkuttaisin yksi puskaparkki, mikä tuossa aikaisemmin oli. Pikku Metsäjärven rannalla, niin katsotaan. Tässä on kyllä, voin olla siellä yhden yö ja tuolla ja mulla on niin paljon aikaa nytten, niin voi olla useammassa paikassa. Mutta käydään katsoa sitä isoa järveä tuolla, miltä se näyttää. Onpas kyllä erikoisen näköinen järvi. Mikähän tämä on? On kyllä erikoinen paikka. Aivan karut rannat, mut jyrkät. Onko tässä niinku tekojärvi? Uskomattoman näköinen paikka. Siis niinku... Miks nää rannat on tämmöiset? Soraa monttu, missä on niin kuin vaan vettä keskellä. Jollain tavalla tosi aavemainen paikka. Mä en tiedä yhtään, kun tuossa kalaa. No onkaan, tuossa näyttää kai syvältä järveltä. Tuossa voi olla vaikka mitä. Mä varmaan lähden vähän takaisinpäin siihen pienemmälle järvelle. Oli vähän komfemman näköinen. Tuossa oli aika monta hyvää spottia, mihin voisi jäädä yöksi. Tää pitää vähän netistä katsella, mikä tää koko paikka on. Mä en niin kuin sen enempää en kyllä tänne ottanut selvää. Käydäs täällä katto. Mitä täällä on? Tee on kyllä viimeisempää. Jaa, täällä on joku... Ilmeisesti joku vesivoimalaitos. Se oli joku kyltti, missä luki norjaksi saameksi jotakin, mutta en tietenkään ymmärtänyt satana sanaakaan. Aha! Mikä homma? Ja mikä tää on? Mikä? Onko tää niinku joku... Keskeinen vesivoimalaitos, vaikka tää purehtuu vai? Voi, tätä vesikin on niinku alhaalla. Vähän niinku mä en ymmärrä mikä tää on. Nyt joku saa kyllä selittää. Täällä kyllä on tämmönen kiva tunturi. Tunturilappimaisema. En mä tänne jää. Tää on teki niin hämärä paikka.
Ei teidän pidä jää tähän. Kyllä. Mulla on semmonen fiilis, että jos mä tosta kalaa vielä saan, niin mä oon tässä enemmän kuin yhden päivän. Aivan vitsimäimmältä ottaa, että pääsee kalasta. Järven nimeen googlti äsken. Katoin, niin ainakaan mitään lupia siihen erikseen ei myydä. Et totani, ja eikä ole mitään, pitäis olla mitään vaellusyhteyksiäkään tässä järvessä. Että pistääpäs vaan paremmat kengät jalkaan mulla crocs-tilassa ja lähdetään vähän tuonne rantaan kattelemaan. Jaa, niinku tossa vähän eteenpäin. Aika matala ranta on tämä. Vaikka se voi tuo jyrkempi tuo vastaranta, niin vaikka se on vähän syvempi tuo vastaranta. Kivasti pääsi kyllä liikkumaan tässä rannassa. Et on täällä kyllä tämmösiä notskipaikkoja aika paljon, että on täällä vissi joskus kuitenkin jonkun verran porukka. Et siellä kävi kalaa. No niin. Ensimmäinen kalahavainto. Yes. Ei ole kyllä pintomisen näkynyt enää pitkään. Joo, hiljasta on kyllä vielä. Mutta on niin monta päivää tässä aikaa kalastaa. Ja tossa oli muitakin järviä kohtalaisen kävelymatkan päässä. Niin mä kyllä tästä rupeaa hipsimään takaisin tuohon autolle. Ja ajattelin kuule pari kaljaa juoda ja tehdä vähän ruokaa. Mä en oikein syönyt tänään hirveästi mitään. Rupeaa vähän nälkä olemaan. Joo, kalastellaan tossa vielä. Mä nyt en kiertä järveä tuolta, kun se näyttää vähän vaikea kulkuselta. Jätän sen huomiselle sen sitten, niin mennään takaisin samaan reittiin ja heitellään pari heittoa vielä siinä matkalla. Huomenta. Joo, ei tullut kyllä eilen illalla hirveästi kuvailtoa mitään. Se on niin monta iltaa aikaa, niin ajattelin pitää vähän tommosen kameravapaa illan. Vaikka ei tullut mitään niinku tuo kamera mitenkään niinku sillain työllistä hirveästi, mutta niin se on ihan... Kuitenkin tulee niin paljon kuvattua tätä retkeilyä, niin ihan kiva välillä olla ilman kameraakin ja ihan vaan keskittyä siihen hetkeen. Mä oon nukkunut ihan älyttömästi. Kello on jo 12. Tää on vaan tuossa pötkötellyt ja makoillut ja ottanut iisisti vaan käs siinä kun on aikaa, niin saadaan sitä makoilla.
Joo, keitellään kahvit tuosta. Tää ei keitellä kahvea, keitetään vedet ja juodaan karkkikahvit. Sitten tähän jotain simppeliä aamupalaa. Varmaan maailman parasta valkosipulikastiketta. Aivan sairaan. Kello on 25:07. Nyt vieläkään päässyt kalaamatta. Nyt tässä lähdetään. Kalastelen tuonne ilta myöhälle asti. Mä oon tossa makoillut ja tehnyt ruokaa ja ottanut ihan iisisti vaan. Nyt laitetaan vähän ohkaisemmat siimat tähän näin, niin saadaan tuo pienemmätkin vieet sitten lentämään. Mulla oli tossa semmosena väliaikaisratkaisuna 0,20 siima. Ihan vaan sen takia, että mä olin sen löytänyt jostakin alelaarista. Ja otin sen tuohon käyttöön, kun ei ollut muutakaan. Mut nyt sitten sain 0,12 siimaa löysin tuosta. Yllättävän hyvin se sillä 0,20 on pienemmät lenti, mutta on kuitenkin aina jää joitakin metriästä heittopituudesta ja vähän semmonen kömpelö kalastan. Tää on hyvä tää 0,12. Nyt lähetään. Perhana, että meni myöhään, mutta eipä sen väliin. On tässä vielä kaksi kokonaista oikeastaan. Tämä päivä ja huominen kokonaan. Ja huomenna itse asiassa on aivan törkeen hyvä keli. Siis ihan pitäisi paistaa aurinko koko päivä ja pari metriä tuulta vaan. Niin oli vähän ajatus, että ottaa semmoisen pikkusen aikaisemman. No joo, heräisi ihan oikeasti aamulla ja meni sitten tonne tuossa 3 kilsan päässä on semmonen ihan hienonäköinen järvi, johon ei mene mitään polkua, sinne jonkun verran on rämpimistä, mutta se voisi olla semmonen yksi vaihtoehto. Mä itse kierrän koko järven tänään. Lähetän tältä puolelta sitä suorittamaan. Pakko sanoa kyllä, että tää keltainen siima on niinku todella paljon miellyttävämpi kalastaa kuin semmonen musta siima. Kun ainakaan itse niinku, mä en kerta kaikkea erota missä se menee se missä se on menossa se viehe kuin se musta se siima. Tää keltainen on paljon parempi sen takia. Tää vähän muokata kun nää tuntuu että nää ui niin laiskasti, niin mä teen melkein semmosen tempo, että mä nää röyhdet täältä otan pois. Tää on niin pieni lusikka, että tämmönen voi vaikuttaa aika paljonkin. Oli kyllä hyvinkin nuo reyhdet. En ainakaan kyllä itse sitä ihan herkästi irtoa. Oli paljon liimaa ja vedetty kato kunnolla kiinni jollakin narulangalla tuon. Kokeilas nyt. Joo, kyllä. Se oli kannattava temppu. Ui paljon paremmin nyt. Se meni välillä ihan suoraan tuossa kokeilas. Se joutui hirveästi nykimään tuota. Nyt on hyvä. Taas vähän eteenpäin. On kyllä hiljasta taas. Tiedänkö tää vuoden aika vai mikä? Ei se nyt enää pitäisi vuoden aikaa. Tuo kuitenkin kesäkuun. Onko se 4. Kohta kesäkuun puoliväli eleet. Niin. Luulis kyllä, että taimenkin olisi ihan hyvällä syönnillä. No kesäkuussa koskaan kyllä ollut pohjoisessa kalassa. Aina se on ollut
heinä-elo-syyskuu, milloin on tullut oltu. Voihan tää järvi olla vaan vähän heikko tai paljon kalastettu. Nyt sen tietää. Täällä on tämmösiä vanhoja tulipaikkoja tosi paljon. Mut joo, nyt rehellisiä olla, niin aika vähän mä tässä on kyllä kalastanut, että on vähän laiska. Tää ei se nyt laiskutta oo. Tehnyt meni makoille. Eikä se, saahan mä makoille, jos mä oon vapaalle ja mulla on aikaa. Mikäs siinä? No, jos mun tekee enemmän mieli maata, ottaa rennosti, kun kalastaa, niin miksi mun pitäis silloin kalastaa? Eri asia, jos mä olisin tänne ajanut Jyväskylästä asti, niin kyllä mä sitten olisin koko ajan kalassa, mutta kun mä tossa asun kohtuun, no lähellä ja lähellä, 200 kilsaa mieltä sitä, 150 kilsaa, niin täällä kerkee kyllä käydä. Tää on uskomattoman kaunis paikka. Tää itellä kyllä kalaa oo. Siis mä en nähnyt tänään yhtään pintakäyntiä. Tää on kuitenkin niin kun, okei, tässä nyt on osan päivästä tai tästä alkuillasta, niin on ollut tuo pintarikki. Mutta nyt tää on niin kun suurimmalta osin ihan peilityyni koko järvi, niin ei mitään eloa missään. Onkohan tääkin just niitä paikkaa, että tähän pääsee liian hyvin autolla. Täällä käy pilkillä sitten talvella porukkaa. Tai sitten täällä kesän mittaan käy niin paljon kalaa. Itse on tossa muuten. Nyt kävi. Ei kun tuli kuin ötökkä. No anyway. Tää voi olla semmonen, että tää on sitten talvella niin kova pilkkipaine alla. Tai en tiedä, mutta on kyllä hankala. Ei kerta kaikkiaan ei mennä kalaa tulla mille. Mutta ei luovuteta. Kyllä mä tän järven nyt kierrän kokonaan. Tää on ihan nätin näköistä. Nätin näköistä on täällä rannoilla. Ja että huomenna pitää tehdä kyllä joku ihan toinen suunnitelma, jos ei rupea kohta jotain tapahtumaan. En mä tähän enempää käytä aikaa. Mutta ei se pitää, tää on tosi hienoa silti, en mua niinku sillä lailla vituuta tää missä nimessä. Kävi kalapinnassa. Ihan tuolla keskellä. Yhden on päivän aikana ihan tuolla tavoittamattomissa. Typerä sanaa muuten. Tavoittamattomissa. No joo. Perkele, miten on saa heittää? Tikon kamera päälle, ne kaikki. Jos varta vasten tulee tänne niin kuin taimeita tai rautua kalastamaan, niin pitää olla kyllä valmis vähän vaeltamaan. Menemään vähän sellaisiin paikkoihin, mihin ei ihan noin vaan pääse. Muutama järveä käynyt kalastamassa nyt täällä ollessa. Nää on siis autotien vieressä kaikki tämmöisiä helppoja paikkoja. Ja vaan siis sen takia, koska tää on vasta sulanut, niin ei viitti ihan lähteä haikkaamaan minnekään kauas, jos ei ole varma, että se on sulanut. Niin en ole vielä mitään sellaista isompaa reissua tehnyt. Mut ihan varmasti näillä seuduilla on tosi kovia rautoja taimen paikkoja. En niinku epäile sitä hetkeäkään. Mut se on vaan niitä, joutuu ehkä pikkusen kävelemään enemmän. Että kyllä mä sen huomannut tuolla Finnmarkissa, kun on tullut käytyä, että semmonen 5 kilsaa, kun jaksaa kävellä autolta tai tieltä ylipäätään, niin se niinku se auttaa jo paljon. Sitten on niinku huomattavasti parempia kalapaikkoja. Semmoisista järvistä en ole sanonut ikinä mitään mainitsemisen arvosta, mitkä on niinku ihan autotien vieressä. Tämmönenkin pikkujärvi, niin ei tää ihan mahdottomasti sitä kalastusta vaan kestä. Täällä jos käy niin kesän ja talven aikana jatkuvasti, jatkuvalla syötöllä käy porukka, ja sit kun taime on niin hyvä kala, niin sitä koko ajan otetaan, ei oo alamittoja, niin kyllä nämä pikkujärvet niin aika äkkiä kyllä kyllä heikkenee kalakannan suhteen. En siis syytä ketään, koska kyllä mä, jos mä tässä taimenen saan, niin tarkoitus kyllä olisi ruokakalaksi ottaa. Mutta kyllä se vähän uskoa koettelee, kun tosiaan näin kokoinen järviä käy niin vähän kalaa pinnassa. Mutta ei se mitä, täällä on kyllä hieno olla ja tässä on tosi kiva istuskella mättäällä ja heitellä. Kyllä mä niin kuin tästä nautin silti, elikkä ymmärtääkö väärin. Jotenkin sitä vanhemmiten ehkä ihan jotenkin tää niinku tämmönen retkeilyä reissellä, niin se kalastus on vähän niin kuin
on osa sitä reissua. Vaikka mä intohimoinen kalastaja onkin ja aina on ollut, niin ei ole semmoinen paine niinku saada kalaa. Että tää on niinku jotenkin tää keli ja tää maisema ja tietä tuossa autossa hyvää ruokaa, niin mikäs tässä ollessa? Ihan törkeä hienoa ulkoilua, mutta kyllähän mä nyt joku ruokakalan tosta voisin mielellään ottaa. Ei mulla niinku tässä tavoitteena niinku saada mitään enkkataimenen. En mä usko hetkeäkään, että tästä järvestä enää voi saada mitään. Niinku. No voihan totta kai saada, mutta ei mulla niinku usko semmoisen on niinku niin pieni, että mä niinku lähinnä muutaman taimenen, kun saisi ruuaksi, niin olisin todella iloinen siitä. Sitten kun lähdetään oikeasti elämyksiä hakemaan kalastuksellisesti, niin sitten sitä kävellään oikeasti kymmeniä kilometriä helpostikin. Eikä siinä mitään, se on eri juttu tässä sitten. Tällä kuitenkin oli tuolla Senialla niin semmoinen 3 viikon jakso, että oli ihan paskaa keli. Tää koko ajan vettä ja tuuli ihan sairaasti. Ihan pieniä ikkunoita, että vähän oli parempi keli. Jotenkin nyt kun tämmönen ihan tyyni, aurinko paistaa pilvettömältä taivalta. Aikaa on. Niin kyllä pitäisi olla jotain vielä, jos tää yhtään vituuttaisi. Pehmeällä kuivalla mättällä tässä istun. Aivan ihanaa tuo. Plus, itse asiassa varmaan noin tunti sitten, niin vapaalla jalalla YouTube-kanava julkaisi Fisketur-videon ensimmäisen osan. Niin se tuolla ottaa sitten vielä. Kävelen takaisin autolle, niin avaan kuule kaljan ja laitan iPadista pyörimään sen. Ai että. Ihan yksi mun lemppari YouTube-kanavista kyllä on. Vapaalla jalalla. Mä oon joskus aikoinaan vähän niinku pikkusen ehkä dissasin kaikkia lintubongareita ja vähän semmoista, kun siis paljon nuorempana ja oikein koskaan niinku ymmärtänyt mikä siinä niinku homman juju, mutta niin kun tässä on paljon tullut luonnossa liikuttua elämässä ja vaellettua, niin sisko ja siskon mies, niin ne on vähän niinku kiinnostuneempia linnuista, että ne on niinku pikkusen aina kertonut sillä ja että no hei, nyt on tuo ääni on tuo linnu ja kertonut pikkusen tausta, että miten se käyttäytyy ja minkä näköinen se on. Ja niin. Nyt kun on vähän itsekin oppinut niistä jotakin, niin vitsi se on hienoa. Niin jotenkin se on niin kiva huomata, niin kun tuollekin pulputtaa nuo teeret. Niin se on jotenkin kiva tietää, kuulet sen äänen vaan, niin tiedät vähän niin kuin minkä näköinen lintu se on. Sitten yksi mikä tuolla erämaissa on tuo kapustarinta. Pitää semmoista jännää piipääntä, mutta niin se on tosi hauska lintu, kun tavallaan hoksaa, miten se käyttäytyy, että se piippaa, kun kävellään tälleen porukassa eteenpäin, se koko ajan piippaa tasaisesti. Sitten kun pysähyt, niin se piippauksen säveen laskee pikkusen. Ja heti kun lähdetään uudesta liikkeelle, niin se taas piippaa korkeampaan. Se koko ajan ilmoittaa muille. Ja se aina lentää niin kuin muutaman kymmenen metriä eteen, pysähtyy sinne ja jatkaa sitä piippausta. Niin se on jotenkin todella hauska huomata ja niin kuin ymmärtää enemmän, että mitä tällä luonnossa tapahtuu ja sitten se, että miten tietoisia nuo eläimet on meidän liikkeestä ja miten ne varoittaa ja sillä tavalla. Niin se on pirun kiinnostavaa. Kun moni tyyppi on vaikka, että ei ole kiinnostunut vaikka luonnossa olemista yhtään ja luonto on vähän semmoinen, että se on vaan metsää sillä, niin mä tavallaan ymmärrän sen, että jos se siellä vietä aikaa ja ei niin kuin oikeasti tiedätkö, niin kuin perehdy siihen. Tai tietenkin kaikki ei vaan tykkää, mutta siis se, että mitä enemmän sillä luonnossa viettää aikaa ja oppii ymmärtämään ja niin kuin näkee, miten se luonto elää ja mikä vaikuttaa kaikkeen, niin se vaan muuttuu kiinnostavammaksi ja kiinnostavammaksi koko ajan. Onkohan tyhmä reittivalinta kävellä tästä? Tässä on aika matala tässä ihan rannassa, tässä kyllä pitäisi päästä. Suokeli. Siinä on ihan täkkisivä kohta. Mutta se on muuten kuumottavan näköinen.
On kyllä erikoisesti kasvanut puu. Se hyppäsi äsken uudestaan tuolla vähän kauempana. Siis ei herra jestas. Se on joku oikeesti vähän parempi kala. Kyllä siinä nyt niin kävi, että luonto ei tällä kertaa antanut antimiaan. Varmaan tiedät, että mulla on tuolla naudan pihvi autossa ja perunan muussi ja sun muuta. Niin. No joo. Joo, kello on vähän yli 11 jo, niin kyllä mä tästä kuule kömmin tohon autolle tekemään ruokaa. Ja pistetään tää niin Fisketour osa ykkönen pyörimään. Pari olutta ja ehkä pikkusen punaviiniä ja vähän sipsiä siihen vielä. Niin. Ai että, kyllä maistuu. Huomenna on sitten ihan täys kalastuspäivä. Huomenna kalastetaan ihan koko päivä. Seitsemän astetta, vähän on viileänäköjä. Tai nyt ei oo vielä viileä, kun tossa on ollut liikkeessä, mutta varmaan kohta rupee olemaan. Tänään kokkaillaan tommonen naudan pihvi, siihen perunamuussia ja kunnolla voita ja suolaa ja pippuria. Tää on kyllä yksi parhaimpia, tai voin sanoa, että tää on paras valmismuusi, mitä on ikinä syönyt. Niin kuin tossa viime videolla, niin taisin tätä tehdäkin. Toki tää siis, ei tää tämmösenä, en tiedä miltä maistuu, mä tähän voit aina survasen kunnolla, niin kuin pitää laittaa, kunnolla voit. Monen köntti vaikka sinne. Kyllä tulee hyvettiä isaakin. Ei no mitkään mummo muistaa, mitkä Felixit sun muut mitä on syönyt, niin ei no lähellekään noin hyvin. Vaikka niihinkin on, monesti on kaikkea suolaa ja voita ja kaiken maailman settiä survonut, niin ei ne koskaan noin hyviä ollut. Tää yrittää vähän pitää meteliä tuohon musiikin päälle, ettei tuu copyright claimia. On muuten sairaan hyvä biisi. Jonkun verran tuli rasvaa tuonne. Ehkä se ihan. Mikä sinä edessä? Siinä on illa. Setit punaviiniä ja naudan pihvi. Well doneiksi tehtynä. Perkele. Yritin kyllä mediumiksi. Tuo trangia on vähän oma juttusa, kun se vaikuttaa niin paljon se, mikä kaasu ja minkä verran sitä jäljellä ja niin poispäin. Ja lusiikalla ja pikkupuukolla syö. Oi hiivatti soikon kuin hyvä. Ei mennä kyllä yhtään kuivaksi. Mutta 20 sekuntia, niin se olisi ollut 20 sekuntia, eli ehkä liikaa. Kello rupeaa olemaan jo. On varmaan. On se on vartin yli yksi yöllä. Ruvetaan tästä pikkuhiljaa untemaille ja huomista sen verran, että mä ajattelin, että mä autolla siirryn tosta pari kilsaa ja siitä sitten mä kävelen tuon metsän halki tommoselle järvi numero kakkoselle. En todellakaan muista, mikä se järven nimi oli, se oli niin vaikea joku saamenkielinen nimi. Mä otan trangia mukaan, mulla on tommonen blowpadin retkiruoka, niin mä ajattelin, että mä siellä sitten vietän päivän ja lähdetään sitä sitten tutkimaan. Jos mä huomenna en saa ruokakalaa, niin mulla on vähän tylsät safkat sitten tuossa enää jäljellä. Et mulla on tossa jotain, on tossa jotain nuudelia ja joku tonnikalapurkki saattaa löytyä. Siinäpä ne sitten onkin, että olisi se taimenta ihan mukava saada tänne ruokapöytään asti. Niin
Nälkä ei kuolla, ei siinä mitään tää, mutta vähän vaan tylsää ruokaa sitten. Piti oikein lämpäri muuten laittaa päälle. Perhana laski tuo lämpötila nytkin varmaan alle 5 asteeseen. Hirveen kylmä tuntuu olevan tuolla pihalla. Kyllä, ei mitään. Hyvää yötä.